No niin, Keupa HT:n päävalmentaja Kari Rautakorpi, onneksi olkoon tänään voitosta täällä Kokkolassa. Joo, kiitos. Voitto tuli, mutta pelitapa en tänään tyydyttänyt. Mutta pisteet tyydyttää. Tosiaan taulussa lukee 3-4, te voititte siis 4-3, niin mitä sanot tuosta lukemasta, kertooko se tästä pelistä? Ei, meillä oli niin paljon maalipaikkaa siinä, ja aina päästettiin omilla virheillä kaverin mukaan sinne joka kerta. Sen takia mä en ole tyytyväinen, että lopussa vielä ei keskittyminen riittänyt tuossa lopussa. Että turhaa päästä maaliin, toki vähän sekuntia jäljellä, mutta kyllä peli kestää 60 minuuttia. Kyllä me tässä pidetään palaveria. Ja sitten kun me mentiin johtoon, niin aina joku helppo virhe ja kaveri päästä mukaan, mikä oli koko ajan jäljessä meitä pelissä. Se näkyy kyllä, että olitte hyvällä jalalla liikenteessä ja alla 2 tappiota KV:lle ja eilen niukka tappio kotona Rokille, niin oli varmasti nälkäinen joukkue kuitenkin tänään lähdössä tänne Kokkolaan. Oli kyllä, me eilisiä mietitään tulevaa ja kyllä me tänään lähdettiin voittaa, että me hävitetä sarjassa yhtään peliä. No miten tuo alku oli ainakin teille hyvä, alle 2 minuuttia ja jo ensimmäinen maali, nälkäinen alku? Kyllä mä just sen takia sanoin, että sitten pikkusen löysetään ja tulee semmoinen helpottava tunne puseroon ja sitä ei saa jääkiekossa tulla. Ja silloin vastainen kaveri taas turhaan mukaan. Tätä mä tarkoitin, että kyllä tässä pitää mennä pelipalaverit ja panna pojat miettiä. No mitä asioita tänään Keupa HT teki hyvin? Ainakin korkealta karvausta ja paljon liikettä, kiekkoa piditte hyvin ja varmasti muitakin hyviä asioita jäi mieleen. No meillä on liike ja kiekon suojelu on aika hyvä ja hyökkäyspäin pelaaminen kulmissa, sillä me pystyttiin pyörittämään peliä ja karvaus tosiaan me tehtiin 4 maalista 2 karvauksen jälkeen. Eli painekarva toimi sillä viisi. Mutta tämä oman päin peli, keskialueen peli, sen huolimatta, siitä mä en tykännyt. Mutta muuten ihan ok. No tuntuuko valmentajasta, että Hermes pääsi missään vaiheessa kiinni siihen peliin? Olitko huolissaan siitä, että Hermes tulee vielä rinnalle ja ohi? En. Ainoastaan mä en tiedä, mitä tuomari tekee, niin jäähyjen kautta voi päästä, mutta tuomari on ihan ok. Ja meidän tyhmät jäähyt, sillä olisi Hermes voinut tulla mukaan, mutta meidän alivoima toimii hyvin tänään. Että omien hölmöilyjen kautta menettiin päästään mukaan. Tänään paljon Hermekseenkin jäähyaitiota käytettiin ja tämä 3. erä oli aikamoinen härdeli. Ratkaisiko se tämä 3. erä loppujen lopuksi sitten voiton teille vai oliko se toinen erä? No mehän oltiin enemmän jäähyllä 3. erässä nimenomaan, että me siellä istuttiin ja aika helposti osa oli ansaittuja, että tietysti toisen jälkeen päätettiin, että ei päästä maalia eikä Hermeksellä monta paikkaa oli se läpi ja minkä meidän maalivahti torjui loistavasti. Mutta kyllä mä sillä poikki luotin koko peli, että tämä hoidetaan kotiin, mutta kyllä siinä on vaan se asenne jääkiekkoon, niin se ei ihan kaikilla vielä riitä 60 minuuttia, mutta kyllä taito riittää. Siksi mä oon ihan tyytyväinen tuohon. No muuten Suomi-sarja on tässä hyvässä vaiheessa jo ja eletään tammikuuta. Viime vuonna mestiskarsintoihin asti pääsi joukkue, niin ollaanko nyt tällä hetkellä aikataulussa Suomi-sarjan nähden? Totta kai, meillä on tavoitteena mestiskarsintapaikka niin kuin viime vuonnakin. Ja meillä on tavoitteena mestaruuden uusiminen. Ja nyt on vähän uinaltu tässä, että meillä on valtava flunssaepidemia joukkueessa. Aika paljon poikia pois, tässä on ollut vähän hankaluuksia, mutta kyllä mä luotan, että meillä on tavoitteena pidetään edelleen mestaruus tässä. Se on meidän tavoite. Ja mitä otetaan mukaan seuraavaan otteluun vielä tästä ottelusta lisää, että lisävoittoja joukkueelle pystyy ottaa? Asenne. Nostetaan asteella 0–10 kymppiä, ei pidetä tulla 7 sitä. Se otetaan mukaan tästä. Kiitos haastattelusta. Kiitos.